Tervetuloa tänne jätteiden lajittelulaitokselle Ruskoon. Rakennustyöt täällä alkoi maanrakennustöillä huhtikuussa 2019. Infrasuunnitteluun teki Pöyry, nykyinen Afry, ja rakennussuunnitteluun sitten varsinaiselle rakennukselle ja työmaavalvonnan niin Sweco Rakennetekniikka tästä Oulusta. Ensin lähdettiin rakentamaan 3 hehtaaria näitä varastokenttiä yhdessä Oulun autokuljetuksen paikallisen firman kanssa. Se alkoi sillä, että jätteen sekaisia maita kuskattiin paljon pois noilta varastokenttien alueelta tähän Ruskon jätekeskukseen eri puolille. Ja maanrakennustöissä käytettiin kierrätysmateriaalia, 23 000 kuutiota betonimursketta kaikkien näiden kenttien alla. No, itse rakennusten rakentaminen alkoi elokuussa 2019. Ja siinä pääurakoitsijana oli RPK rakennus Kajaanista. Ja teräsrungon teki Normekki ja sitten heidän alihankkijana Rovakate. Kate sitten tässä nämä rakennuksen kuoret. RPK teki betoni rakenteet ja sisustustyöt. Aluesähköistystyöt teki meidän Oulun energiaurakointi ja LV ja sähkötyöt pääsi alkaa silloin vuodenvaihteessa 19-20. Siinä meillä urakoitsijana oli Aro Systems ja paikallinen OAT. Rakentaminen jatkui ja HET-toimitukset pääsi alkamaan silloin helmikuussa 20 ihan alkuperäisen aikataulun mukaisesti. Pesner siinä on meillä laitetoimittajana ollut ja heillä sitten laiteasennukset jatkuu aina sinne kesälle 20 asti ja päästiin sitten koekäyttämään sen jälkeen sitten laitosta. Oulun Energian Ruskon jätteiden lajittelulaitoksen vuosikapasiteetti on noin 100 000 tonnia. Laitos pyörii 2 vuorossa arkipäivisin. Käsiteltävä jäte kerätään Pohjois-Suomen alueelta ja sille tehdään koneellinen esilajittelu ennen linjastolle syöttämistä. Jäte esilajitellaan koneellisesti, jonka jälkeen se syötetään murskaamisen kautta lajittelulinjastolle eteenpäin käsiteltäväksi. Lajiteltavan jätteen seulonta perustuu tasoseuloihin ja tuuliseuloihin. Näin käsiteltävä jäte voidaan lajitella sekä koon että painon mukaan. Käsiteltävästä jätteestä erotellaan magneettista ja ei-magneettista metallia prosessin eri vaiheissa. Lajitellun metallin hyötykäytöstä vastaa Oulun Energian yhteistyökumppanit. Laitteista lajittelee ja ottaa talteen erilaisia materiaalihyötykäyttöön kelpaavia aineita. Näitä aineita ovat metallien lisäksi muun muassa maanrakennuskäyttöön soveltuva alite, kierrätyspuu ja erilaiset mineraalituotteet. Lajittelulaitteista syntyvän SRF-polttoaineen laatu voidaan varmistaa 4 NIR-laitteella. NIR-laitteiden avulla voidaan valita, mitä materiaaleja virrasta poistetaan ja mitä päästetään läpi. Lajittelulaitokselta syntyvä hyvälaatuinen SRF-polttoaine sisältää pääsääntöisesti puuta, erilaisia muoveja, pahvia ja paperia. Se toimitetaan polttoon Oulun Energian Laarilan biovoimalaitokselle joko irtokuormina tai paaleina. Jätteiden lajittelulaitoksen valmistumisen myötä Oulun Energia polttoainevalikoimaan tulee uusi polttoaine, kierrätyspolttoaine, jonka paalivaraston keskellä me nyt kuljetaan. Kierrätyspolttoaine korvaa energiantuotannossa turvetta ja se on hiilidioksidivapaata, jolloin Oulun Energian hiilidioksidipäästöt luonnollisesti vähenee huomattavasti omassa tuotannossa. Jätteen toimittajille Oulun Energia haluaa tarjota toimivia, kokonaisvaltaisia palveluratkaisuja omilla laitoksilla, niin kuin täällä Ruskossa, Ekovoimalaitoksella Laanilassa sekä OE Biovoimalaitoksella. Me tarjotaan kustannustehokkaat ja toimivat ratkaisut, joihin asiakas voi luottaa kaikissa tilanteissa. Kuitenkin erinäisten palveluiden hyvän toimivuuden takaamiseksi me tarvitaan yhteistyökumppaneita ja niitä me on hankittu aktiivisesti Oulun Energian toimesta ja niitä me laajennetaan edelleen. Valmistunut laitos on rakenteeltaan sellainen, että me voidaan sille ottaa eri jakeita talteen.
Tällä hetkellä me pyritään ottaa kierrätysmateriaalista eniten metalleja ja kuituja, mutta myös muovien talteenotto on mahdollista, mikäli se on taloudellisesti mielekästä. Mutta sitten me on mietitty siihen, että me pystytään myös integroimaan lisää laitteita, laajentamaan laitteita tuossa, jolloin me saadaan uusia jakeita, enemmän näitä nykyisiä talteenotettavia jakeita. Tai sitten voidaan tuoda ihan kokonaan autoteknologiaa, esimerkiksi robotiikkaa tänne mukaan, mikäli sille näyttää tarvetta ja kannattavuutta oleva. Sitten suurempia laajennuslinjoja ja mahdollisuuksia me haetaan tuolta myös sekajätteen puolelta, jossa me Gasumin kanssa yhteishankkeen myötä pyritään orgaanijäte ottaa biokaasun tuotantoon. Ja sieltä on myös sitten samalla tavoin metalleja ja muitakin mahdollisia arvojakeita tämän hankkeen myötä mahdollista ottaa kierrätys- ja hyödynnyskäyttöön. Tuottamalla laadukkaita jätteen käsittelypalveluita Oulun Energia nostaa Pohjois-Suomen kiertotalouden uudelle kasvu-uralle. Tällä tavoin toimimalla me saamme aikaan huomattavat ilmastonmuutossa torjuvat vaikutukset ja toimimme osana ketjua ympäristövastuullisissa asioissa. Me pyrimme laajentamaan toimintaa Pohjois-Suomen ja Suomen alueella ja miksipä ei myös kansainvälisesti. Rakennustyöaikataulu oli meillä varsin tiukka, mutta Lauha sää viime talvena suosi valutöitä ja päästiin sitten alkuperäisessä aikataulussa toteuttaa laiteasennukset ja koekäyttöihin. Koko 1,5 vuoden rakennustyömaan aikana sattuva yksi poissaolo on johtanut tapaturma ja budjetissa pysyttiin oikein hyvin, joten näillä mittareilla mitattuna projekti onnistui mielestäni varsin hyvin. Lämpimät kiitokset kaikille rakennustyössä mukana olleille rakentajille, suunnittelijoille, valvojille, työjohtajille onnistuneesta projektista. I would like to thank you, the contractors, the designers of the new plans for very successful project, especially Bessner. Thank you.